Niin kuin te saatte huomata, niin meillä tässä kaikki toimialat kasvaa hyvin vahvasti ja työpaikkoja on saatavilla. Itse asiassa enemmän kuin missään muualla Suomessa suhteessa väestömäärään, niin on meillä tämä kasvu ollut tänä vuonna. Päivää. Olisiko linnassa töitä ilveilijälle? No, eipä taida olla. Mutta haluatko tietää, missä olisi? Meillä on valtavasti pulaa erityisesti muovi- ja metalliteollisuuden työntekijöistä. Mutta sitten jos tietysti alanvaihto kiinnostaa, niin esimerkiksi hoiva- ja hoitoalalla on valtavasti työpaikkoja. Meidän ikärakennekin on sellainen, että se työvoimapula ei ihan heti helpota. Sen lisäksi on tietysti monia muita työpaikkoja, kuten ravintola-alalla ja puhtaus- ja ruokapalvelussa. Ravintola? Jaa, jotenkin etäisesti tuttu. Ehkä olen joskus käynyt. Terve. Terve. Olisiko neuvoa antava? Minkäslaista? Niin siis ihan työasioissa. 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 Silloin kannattaa mennä luotsille. Aa. Artesaani pizza. Oletteko te taiteilija? Jokin pizzamestari. En, se minä en ole se. Minä olen tällainen salin keisari tässä, mutta meidän pizzamestari on kyllä tuolla. Tuleeko sun mestari tänne päin? Hei hei! Hei hei, oletteko te taiteilija? No tavallaan, jos näin katsoo, että tuo keittiö työskentely on aika pitkälle sitä raaka-aineiden, makujen, ulkonäön, jopa tuoksujen yhdistelemistä. Ja sitten myöskin lopputuloksessa myöskin varmaan on tärkeää tuo suutun, miltä se pizza tuntuu ja maistuu. Tarkoituksena tietysti saada se lopputulos, että meillä olisi maistuva, rapea, hieno pizza, joka uskaltaa ja ilkeää viedä asiakkaalle niin, että se on niin herkullista. Ja toki tietysti taiteilijoitahan ollaan myös täällä salin puolella, että tässä pyritään taiteilemaan semmoinen onnistunut vierailu- ja makuelämysten sarja tänne sitten asiakkaille erilaisiin juhlatilaisuuksiin ja muihin yhteisiin juttuihin. Minkälainen täytyy olla, että pärjää ravintola-alalla? Eikä kaikkien tarvitse olla taiteilijoita. No kyllähän se olisi hyvä olla semmoinen ekstrovertti. Sehän on hirmuisen vaikea sana. Mutta semmoinen ulospäin suuntautunut ja myöskin tämmöinen luontaisesti ehkä palveluun suuntautunut ihminen, joka tykkää yllättää ja toisia ihmisiä ja myöskin niin kuin on tämmöinen empaattinen, eli osaa niin kuin asettua toisen ihmisen asemaan, että saisi tämmöisen kokonaisvaltaisen hienon palvelutapahtuman. Keittiössä yhtä lailla kuin tuolla ravintolasalin puolella täytyy olla aika nopeat hoksuttimet ja nopeat kädet, että pärjää. Palaskohan meillä on kastikkeet pohjaa? No, meillä on paljon pulaa myöskin tarjoilijoista ja baarimikkoista. Mä veikkaan, että ettekin pystyisi polttamaan kastikkeita täällä ravintolasalin puolella pohjaa. Mitenköhän jos minä vaihtaisin tälle alalle, niin mitenköhän se mahtaisi onnistua? No kaikkein matalin kynnys varmaan ehkä on lähteä liikkeelle ihan työharjoittelusta tai työkokeilusta. Sen jälkeen, jos edelleenkin vaikuttaa siltä, että ravintola-ala kiinnostaa, niin ehkäpä sitten yhteyshaun kautta tai jopa oppisopimuksella. Ja siitä sitten oppisopimuksen ja opiskeluhan pystytään järjestämään sillä tavalla, että aika paljon tehdään töitä myöskin täällä oikeassa ravintolassa. Ja sitten teoriaa käydään sitten tuolla koulun puolella. No myöskin tällä hetkellä on pula sekä järjestyksenvalvojista että myöskin ovimiehistä. Ja sehän saattaisi sulle käydä, kun on tuommoinen aika skrode kaveri,
hyvinkin lihaksikas, atleettinen, ei kotleettinen missään tapauksessa. Kiitos, tämä riittää. Kannattaa kipaista luotsiin ja hommata oma duuniagentti. Siitä se homma lähtee rölköttelemään.